Tänään me käydään läpi tässä, että kuinka Ulla Jones lähtijöiltä on saanut oman bisneksensä startattua tosi tuloksellisesti heti ensimmäisistä niin kuin, pilotoinneista alkaen. Ja käydään läpi vähän sitä tarinaa, että mitä se on vaatinut, nimenomaan vielä sitä mindsettiä, koska mä tiedän, että se on monille siellä mielessä ja ne epäilykset, epävarmuudet sieltä alusta, niin mä en malta odottaa kuulla nyt sitten tänään, että mitä Ulla on siellä kokenut saavuttaakseen näitä huikeita tuloksia, mitä heillä tänä päivänä siellä on. Hei, kiitos Ulla, että olet täällä tänään. Moikka Marianne ja kiva nähdä. No, kuin myös. Haluaisitko sä ihan aloittaa kertomalla vähän, että millaista sun elämä ja se sun yrittäjyys oli ennen kuin te päätitte lähteä Smart Mentoringin asiakkaaksi, niin mikä se tilanne silloin oli ja vähän taustana myöskin, että mikä se teidän business nyt on? Joo, Joo, siis siitä nyt on jonkun aikaa, kun me oltiin teidän asiakkaina ja se tilanne, joka johti siihen, että me todettiin, että meidän tarvitsee ottaa teihin yhteyttä, niin oli se, että mehän ollaan siis tuotekehitystaustaisia ihmisiä itsekin, mutta sitten siinä kohtaa, kun meidän business siinä vaiheessa oli myös niin sanotusti vielä side hustle, eli oltiin kaikki palkkatöissä, mutta meillä oli valtavasti kertynyt lähtiöiden kautta jo dataa ja ymmärrys siitä, että mikä tavallaan suomalaisessa työelämässä mättää. Ja me tiedettiin, että me pystyttäisiin tekemään valmennus, joka ratkaisee tosi monen yrityksen ongelman. Mutta sitten niin kuin siinä ajankäytöllisesti me ei niin kuin tiedetty, että missä kohtaa me otettaisiin se aika ja kehitettäisiin se tuote, se palvelu ja lähettäisiin sitä myymään. Niin sitten tavallaan tämä teidän value proppi oli niin hyvä ja herkullinen ja sillä tavalla niin kuin riskitön, että kun tehän lupasitte myös niin kuin auttaa meitä, että jos ei se nyt tapahdu ihan siinä 12 viikossa, mikä oli niin kuin nakutettu, niin että kyllä sieltä se kauppa tulee ja niin kuin hinta saadaan takaisin ja näin edespäin, niin me tavallaan todettiin, että me tarvitaan, siis mehän tilattiin teiltä ruoska. Mä taisin ihan suoraan sanoa, että me Joo, mä halutaan joku, muistan tämän. joka pistää meidät niin kuin ruotuun ja että me saadaan asioita aikaiseksi. Niinpä, ja soitte meiltä sitten sinne saanan ruoskaksi laittaa hommia eteenpäin. Mikä oli se hetki niin kuin ihan konkreettisesti, missä te ymmärsitte sen, että te tarvitte muutosta, ja minkä takia te nimenomaan, niin jos sä mietit sitä, koska kuitenkin siinähän on aina iso päätös ja investointi kyseessä ja muuta, niin miksi te päätitte sitten lopulta lähteä mukaan? Me oltiin varmaan puoli vuotta suunniteltu, että kohta me aloitetaan, kyllä me kohta tehdään, kohta varataan aikaa kalenterista. Ja sitten kun sitä kalenteriaikaa ei oikeastaan koskaan niin kuin saatu sinne noin vaan, niin sitten me todettiin, itse asiassa katsottiin vähän kalenteria, että jos me halutaan niin kuin nyt kokeilla jotain, jos me tämän vuoden aikana halutaan tehdä jotain, niin varsinkin kun meidän tuote on B2B-tuote, niin päätöksentekoajat yrityksissä on tosi pitkät. Niin siinä kohtaa, kun huhtikuun rupesi kolkuttelemaan ovelle, niin että jos me halutaan niin kuin sen vuoden aikana tehdä asioita, niin meidän oli pakko käynnistää. Et se oli tavallaan semmoinen vähän niin kuin puu ja kuoren välissä, että me oltiin pitkään todettu, että tässähän olisi niin kuin liiketoiminnallista mahdollisuutta. Sitten kuitenkin meillä on niin kuin unelmana lähteä myös yrittäjiksi, mutta ymmärrettiin myös, että kun mekin ollaan tällaisia vähän päälle nelikymppisiä, meillä on perheet, asuntolainat ja muut, niin ymmärrettiin, että meidän on pakko niin kuin tavallaan pienellä riskillä ensin kokeilla, että uppoako tämä tuote, vaikka me siihen itse uskottiin. Niin se oli se hetki, jossa niin kuin kello tikitti ja kalenteri kävi ja oli pakko niin kuin lähteä hommiin. Niinpä. Epäröittekö te ensin sijoittaa rahaa siihen muutokseen ja niin kuin siihen, että te saitte siihen apua, vai mitä te ajattelitte siitä silloin? Voi kuule, kyllä, en tiedä muista oikein montako myyntikertaa me teidänkin kanssa käytiin läpi ja haluttiin sitä niin kuin vakuuttelua ja kädestäpitelyä kuitenkin siitä, että kyllä tämä kannattaa. Ja mä luulen, että meillä oli pikkusen myös meidän egopelissä, että mä oon tehnyt 15 vuotta tuottekehitystä ja ajatellut, että jos mä joudun ostamaan niin kuin ammattilaisen tai niin kuin palveluntarjoajat palveluita, kun mä itse olen kuitenkin ammattilainen ja tehnyt sitä, niin siinä niin kuin piti oikeastaan itsensä myös niin kuin rauhoitella siitä, että itse asiassa ei se ole kiinni osaamisesta, vaan se on kiinni enemmänkin siitä, että eri asioissa ihmiset tarvitsee just niin kuin coachia, sitä niin kuin vertaistukea, kannustusta ja sitten sitä, että niin kuin pusketaan askel eteenpäin. Et siinä on niin kuin, mä tykkäsin sitten ja mallista ja sitähän me käytiin kanssa läpi, että niin kuin pienissä palasissa ei kaikkea kerralla, kun itselläkin on ehkä taipumusta vähän semmoisen perfektionismiin ja ehkä, että haluaisi sen tuotteen hion loppuun ennen kuin sitä kehtaa myydä.
Niinpä, niinpä. Ja sitten kun siinä on jotenkin aina, meilläkin on vaikka minkälaisia myynnin asiantuntija, niin kuin, ammattilaisia, mutta sitten kun siinä on kyseessä se oman palvelun myyminen, ja sitten siinä tulee oikeasti, se on niin kuin ihan eri kuin sitten vaikka tehdään jollekin toiselle sitä. Siis sehän on siis, mekin ollaan siis muutos- ja uracoacheja, Holma-Liisa ja minä, niin se, että miten toisen uran kehityskaaresta näkee ne asiat paljon helpommin ja on helppo nostaa niin kuin konkreettisia kulmia esiin kuin sitten se, että sen saman tekisi itselle, että näinhän se vaan on. Juuri näin. No, mitä sä oivalsit, jos sä muistelet sinne, taitaa olla jo yli vuoden takaisin, niin mikä niin kuin oli semmoinen eka joku oivallus, mikä sulla on jäänyt sieltä alusta mieleen, kun sä oot aloittanut silloin yhteistyön meidän kanssa? No siis mua tavallaan kiehtoi siinä mallissa myös se tietynlainen keskeneräisyys, jossa siis mä tarkoitan sille, että samanaikaisesti se oli hyvinkin hiottu ja valmis malli ja tiedettiin, että mitä tehdään, etten sillä tavalla niin kuin lähde valittamaan, että olisi keskeneräinen, mutta se, että ei niin kuin tarvinnut olla siinä kohtaa ensimmäisenä niin kuin verkkosivuja ja kaikkea mahdollista sliipattuna viimeisen päälle. Meilläkin niin kuin se meidän niin kuin tuotteen nimi ja siihen liittyvät asiat, esitteet, niin ne syntyi sen aikana. Ja Jep. myöskin sellainen tietty armollisuus siinä koko tekemisen aikana, että opitaan asiakkailta ja kehitetään eteenpäin. Ja se oli se, niin kuin, joka jäi ihan ensimmäisenä mieleen. Ja sitten toisaalta se, että kuinka nopeasti lähdettiin sit niin kuin ottamaan niihin asiakkaisiin yhteyttä ja sitä kautta niin kuin hakemaan myös sitä, että mikä on siinä niin kuin, myynnillisesti se, joka puree ja mihin kannattaa niin kuin sit jatkossakin tarttua enemmän. Just näin. Mielenkiintoista, joo. No, miten sitten sua autettiin kirkastamaan siinä se teidän palvelun idea ja rakentamaan myöskin se sitten kokonaan tavallaan siinä asiakkaiden kanssa työskennellessä, niin mikä oli siellä sitten siinä niin kuin palvelun idean tavallaan konseptoinnissa semmoinen joku asia, mitä sä nyt sanoisit ehkä jollekin muulle, joka miettii, että no kun mulla on tätä osaamista ja se on ehkä niin syvällistä ja monimutkaista, että sitä ei voi niin kuin saada jotenkin yksinkertaisesti pakettiin, niin mikä olisi sun vinkki ja plus, koska sä oot tämän asiantuntija muutenkin, niin olisi mielenkiintoista kuulla. Niin, siis mullakin on itselläni jopa viestintätoimisto tausta, jolloin olen tavallaan miettinyt yritysten viestiä ja kuinka silloin aina puhuttiin siitä, että se niinku kärki pitää olla kirkas ja 3 ydinpointtia vaan saa niinku sanoa ja näin. Ja sitten siinä omassaan niin sitä niinku tekstiä tuottaisi niin paljon, että siis et pääviestihän on, että siedä se, että kuinka sitä yksinkertaistetaan. Mutta sitten se mikä niinku oikeastaan sellaisena isoimpana hyötynä siitä niinku sparrailusta just Saanan kanssa niille ensimmäisillä viikoilla oli se, että kun itse tälleen asiantuntijana tietää, että mitä siinä niin kuin se valmennus sisältää, niin sitä rupeaa kertomaan kauheasti siitä sisällöstä, jolloin se kuulija, sillä rupeaa jopa katse lasittumaan ja se rupeaa kyllästymään, kun tavallaan se what's in it for them -tyyppinen ajattelu, jota niin kuin Saana, niin kuin, musta tuntuu, että aika moneen kertaankin joutui niin kuin käymään läpi, että Ulla, että nyt kun sä kirjoitat tästä, että mitä tämä sisältää, niin tämä ei edelleenkään kerro sitä, että mitä se saa siitä, mikä on se hyöty, ja niin kuin, että keskity vaan siihen, älä kerro, mitä te teette, se on ihan sama, miten te saatte sen aikaiseksi, kerro tuloksista. Niin se on ollut se, joka niin kuin edelleenkin mä kuulen sen näissä videoissa, mitä sä niin kuin nostat esiin ja tarjoat maksutta, mutta se oli myös se, joka itse asiassa on ihan hirveän työläs, ja siihen tarvitsi apua. Niinpä, joo, tosi hyvä ja hyvä, että nostat sen tähänkin varmasti lisäarvoa sillekin, joka nyt kuuntelee tätä. Mikä oli teille se eka läpimurto, kun sä tiesit, että hei, vitsit, että tämähän oikeasti toimii? Me, siis se on hauska, siis meillä on verkostossa muitakin Marianne sun ja niin kuin Smart Mentorin valmennuksen läpikäyneitä, joissa se oli hauska hetki, kun niin kun mä osasin kertoa heille, että kuule, että mä oon tässä etsin vaiheessa. Eli kun postataan sitten niin kun, uskalletaan tulla sen asian kanssa ulos ja postataan sosiaaliseen mediaan, että haetaan asiakkaita. Mutta ensimmäisten yhteydenottojen, siis se tavallaan me tiedettiin, että tässä on jotain tosi isoa, kun yksi meidän ensimmäisistä niin kun, keskustelukumppaneista sanoi, että mä haluan tästä tarjouksen, joka sitten itse asiassa, kun me lähdettiin laskemaan sille hintaa, niin se oli pitkälti yli 1 000 000 euron tilaus.
Nice. Eli silloin tuli semmoinen, että nyt me ollaan niin kuin osuttu johonkin. Joo, kyllä. Niinpä. Sellainen yritys, jolla on niin kuin mahdollisuus panostaa niin paljon tähän asiantuntijoiden vaikuttavuuden rakentamiseen, joka on siis meidän valmennuksen perusidea, niin että kun se kiinnostuu, sitten toteaa, että tällaista ei kukaan tarjonnut, niin Niin, onhan se tosi iso juttu. ihan super. Joo. No miltä se hetki tuntui sitten, kun sait sen ensimmäisen maksavan asiakkaan nyt sitten tähän palveluun? Ihan niin kuin konkreettisesti, muistaakseni jotain hetkeä tai... Niin, siis toi on inhottava kysymys, koska siinä on se, että samanaikaisesti aina pieniäkin niin kuin steppejä pitää muistaa juhlia. Ja se, Just näin. että asiakas sanoo, että hei, että me haluttaisiin lähettää tähän 5 tai 10 ihmistä, niin se on ihan loistava juttu. Mutta sitten mä oon sen verran pessimisti, vaikka vaikutan optimistilta, että mä en niin kuin usko ennen kuin mulla on nimet paperissa. Joten se ensimmäinen hetki, niin mä oon kyllä osannut sen myös vesittää, ja tämä on ehkä mun viesti muille, että kyllä niitä pieniä hetkiä pitää muistaa juhlia. Et kun mä sitten tavallaan siinä sitten isoissa yrityksissä, niin hankinta varsinkin B2B-puolella siirtyy sitten eri osastolle, ja sitten oli kesäaika, niin sitten siellä taas niin kuin hankintaprosessit, me saatiin nimet paperiin, ja mä pystyin olemaan niin kuin varma, että tämä osto on tapahtunut, niin siinä meni 2 kuukautta. Niin mä en niin kuin Mm, tavallaan sallinut siinä välissä itseni kuitenkin olla fiiliksissä siitä, että näin tapahtui. Niin niinpä. että tavallaan siinä kohtaa, mä oon vähän sellainen, että siinä kohtaa, kun valmennus lähti käyntiin ja meillä oli siellä niin kuin kymmeniä osallistujia, niin se oli semmoinen hetki, jossa vasta tuntui, että wow, jotain on tapahtunut. Mutta lämmin muistutus vaan siitä, että kyllä niitä pienempiäkin onnistumisia voisi vähän juhlistaa. No mutta hei, kerro vähän niistä teidän tuloksista ylipäätään, koska sitten te ette pelkästään juhlinut niitä uusia asiakkaita, vaan tehän pääsitte testaamaan sitä myöskin, siis nimenomaan teidän tavoitteisiin niin kuin päästäksenne niin kuin myös erilaisilla yrityksillä. Joo, joo. Ja siis meidän tavoitteet oli, kun tavallaan se on myös hirveän tärkeää, että kun asettaa tavoitteet, niin sitten tavallaan toimii niiden mukaisesti. Meidän ensimmäinen tavoite oli ihan siis saada tehtyä ja pilotoitua se meidän valmennus. Ja se on, mä huomautan, että se on eri tavoite kuin saada samoilta yrityksiltä niin kuin uusia asiakkaita. Me tajuttiin se muun muassa, koska me ollaan sen jälkeen pyöritetty tätä valmennusta ja me ollaan saatu samoilta asiakkailta uusia asiakkaita, mutta se ensimmäinen kerta, niin sen tavoite oli saada ihan se niin kuin ohjelma tehtyä. Se oli myös semmoinen, että me unelmoitiin siitä, että pitäisikö meidän niin kuin heti lähteä myös rakentamaan tätä kansainvälisesti ja se oli vähän sellainen, että ei nyt oteta niin paljon kerralla tehtäväksi. Mutta sitten kun yksikin yritys niin kysyy, että no teettekö tätä niin vain suomeksi vai onko tämä myös tarjolla englanniksi, ja esimerkiksi mun kotikieli on englanti, niin me todettiin, että no miksei me myydä tätä myös englanniksi saman tien. Se nyt on Jep. siinä alussa vähän tuplatyötä, mutta sitten toisaalta taas niin sen saman syksyn aikana, niin sitten me tehtiin se, saatiin pilotoitua se 2 kielellä, saatiin pilotoitua se suomalaisilla yrityksillä ja kansainvälisillä yrityksillä. Meillä oli useammasta eri maasta osallistujia, ja sitten toisaalta siinä kohtaa, kun me tätä tehtiin, niin kuitenkin meidän siis ensimmäisen tämmöisen side hustle-vuoden liikevaihto oli niin kuin yli 100 000 euroa. Siis ihan huikea saavutus oikeasti. Mä voin kuvitella, kuinka inspiroivaa tämä on todella, todella monelle. Ihan siis niin hieno kyllä niin kuin, tavallaan myöskin esimerkki siitä, mitä semmoinen päämäärätietoisuus ja semmoinen rohkeus siitä, että oikeasti uskaltaa myös tarttua, koska mä oon itse huomannut, että tosi moni pelkää vähän niin kuin sitoutua myöskin sitten ja vähän niin kuin alkaa, ei nyt ehkä sabotoida, mutta vähän niin kuin hiljentääkin sitä tahtia sillä, että ajattelee, että ei niin kuin usko tai jaksa siihen, mutta sitten myös niin kuin näkee sen, että tämä väliaikainen vaihe, että tähän kerran jouduitte luomaan sen palvelun ja sen jälkeen se on ne seuraavat kerrat ollut varmastikin paljon helpompaa ottaa myös ihan uusia asiakkaita, kun on jo kerran käynyt sen läpi. On, ja me ollaan opittu toki paljon, että meidän ensimmäinen ohjelma oli 16 viikkoa, me ollaan tiputettu se 12-viikkoiseksi, me ollaan tavallaan nähty, Just että näin. missä se arvo on. Me ollaan niin kuin haettu myös niin kuin oikeaa hintapistettä, joka toimii B2B-puolelle, jossa niin kuin koulutusbudjetit on tietynlaisia sillä tavalla, että mikä on se meidän niin kuin ihmisarvo, ja sitten missä kohtaa me voidaan tavallaan tarjota esimerkiksi jo ennalta nauhoitettua materiaalia. Mutta Niinpä.
Ehkä sellainen, jota mä niinku haluaisin sanoa myöskin siitä näkökulmasta, että no mehän niinku Lähtijät on Suomen kuunnelluin työelämäpodcasti. Me ollaan tehty sitä nyt 4 vuotta. Meillä on yli 500 niinku tosielämän tarinaa kerättynä. Meillä on 4 isoa tutkimusta tehtynä. Et kyllähän meillä oli niinku dataa tosi paljon. Tämä ei kuitenkaan ole ollut meidän päivätyö kuin ihan vasta niinku, puolisen vuotta. Ja Mm, mutta se, että on helppo sanoa, että no hyvähän teidän on, kun teillä on kaikkea tällaista, niin ei se ihan niinkään mene, että kyllä se, kyllä se jännittää silti. Ja siinä ne, että just se, että miten voi sitä riskinottoa vähän madaltaa, niin esimerkiksi justiinsa se, miten sen lisäksi, että se teidän palvelu oli tämmöinen ehkä ruoskintapalvelu, kun me pyydettiin sitä, mutta se on myös kädestä pitely ja tsemppauspalvelu. niinpä, että joku uskoo siihen ja on tehnyt sen ennenkin, niin ehkä se myös tuo siihen sitä luottavaisuutta siihen omaan askellukseen kohti tuntematonta. Mikä ei tästä aiheesta just hyvä kysyäkin nyt seuraavaksi, että no mikä sua pelotti sitten eniten silloin alussa ja miten sä pääsit siitä yli? No siis sä sanoit tuossa aikaisemmin, että rupeaa vähän itseään sabotoimaan tai sitä itteensä hiekottaa himmaamaan jotain. Niin se onkin metka juttu, että se oikeastaan mikä jännitti eniten on se, että saanko mä yhtään vastausta, onko kukaan Mm, kiinnostunut. Mä että haluaako kukaan maksaa mulle mun ajasta, joka on kauhean liikuttavan inhimillinen. Ja sitten mä ajattelin, että mä oon tosi suora ja avoin sen takia, että mä väitän, että tosi moni ei ehkä edes pysähdy kyllä. miettimään, mikä himmaa, mutta sitten jos pysähtyy, niin sieltä tulee tämmöinen aika liikuttavan egoon osuva ääni. Se, millä mä pääsin siitä yli, on oikeastaan, mulla on semmoinen harjoitus, jonka mä teen tietyin väliajoin. Sen nimi on Immunity to Change. Se on semmoinen Liisa Lahey, on semmoinen Harvardin tutkija, joka on luonut semmoisen mallin siihen, että ajatuksena, että me halutaan muutosta, mutta sitten me ei ihmisenä muututa, niin sen Mm, auttaa sen tunnistaan, että että mikä siellä meitä estää siinä muutoksen aikaansaamisessa. Ja se pointti on tavallaan siinä työkalussa on se, että kun jotain se tukee, se meidän nykyinenkin käytös, niin sitten me totta. päästään kiinni niihin oletuksiin, jotka tavallaan pitää meitä siinä nykyisessä toimintamallissa. Ja silloin mä just sain kiinni siitä, että mähän tavallaan himmaan itteeni, koska mä suojelen itteeni siltä mahdollisesti osumalta, että kukaan ei sanoiskaan, että joo, kyllä lähdetään mukaan. Mutta Tuomisen Sakukin kertoi tuossa vähän aikaa sitten yrittäjän päivän puheenvuorossaan Helsingin kaupungin talolla, että mitä ne oli 74 yhteydenottaa ottanut sijoittajiin, kun he olivat hakenut rahoitusta heidän yritykselleen. Kaikki oli sanonut ei. 75 sanoi kyllä. Että tavallaan, että vaikka sai 75 kertaa ei, tai 74 kertaa ei, niin sitkään ei pidä lannistua. Niinpä, ihan superhyvä. Ihana niin kannustuspuhe. Mulla tuli semmoinen, että kuunnelkaa kaikki Ulla Jonesin podcastia ja niin kuin somessa seurantaa. Siis sullahan tulee niin viisaita juttuja linkkarissakin aina mä niitä näen. Niin tämä on hyvä tämmöinen välimainostus sinne lähtiöille myös. Kiitos. Tästä myös ihana, niin kuin mun mielestä olisi mennyt tämmöiseen aiheeseen, että no mikä niin kuin ajattelutapa tai uskomus on, mitä sä oot itse joutunut muuttamaan, että sä oot päässyt nyt näihin niin kuin tuloksiin. Ja nyt niin kuin jos sä mietit myöskin vaikka vuosi myöhemmin. Joo. Joo, no tässä justiinsa ennen kuin aloiteltiin, niin kysyt kuulumisia. Mä sanoin, että olin ottamassa yhteyttä asiakkaisiin, ehdottamassa tapaamista ja näin edespäin, niin kyllähän me osataan myös keksiä itsellemme tosi hyviä tekosyitä, jotta me voidaan vältellä asioita, jotka ei ole kauhean miellyttäviä. Ja mä oon kuullut jopa jonkun sanomaan myynnistä, että mieluummin siivoisin kotia kuin myisin. Ja se ehkä kertoo siitä, että varsinkin asiantuntijaroolissa olevat ihmiset, niin se yhteyden ottaminen ja niiden omien palveluiden tarjoaminen ja vielä se, että omista palveluista, niiden tarjoamisesta muistuttaminen, niin ne on asioita, jotka ei tule välttämättä luonnostaan. Olisi kauhean kiva, että olisi kerralla haluttu ja sen jälkeen päästäisiin jo edistämään sitä tekemistä. Mutta tämä on mulle ainakin ollut tosi haastavaa se, että mä en voi vain nysmätä siellä toimittamisen puolella, vaan mun pitää oikeasti pitää
pitää niin kuin, asiakkaita lämpimenä, niin kuin kertoa mun palvelusta ja näin edespäin. Ja se mindsetti oikeastaan, mitä mä niin kuin harjoitan tosi monissa asioissa, ei aina onnistu, joskus onnistuu, niin on se, että et pitää vaan niin kuin puskea itteensä niitä niin kuin epämukavuus, niin kuin, se oikein latteet sanoo epämukavuusalueelle. Mutta mitä mä tarkoitan sillä on, että edelleen niin kuin tunnistaa vähän niin kuin ne asiat, joita niin kuin luontaisesti välttelee, ja sitten niin kuin silleen hyväksyä ne elämän realiteetit, että jos haluaa yrittäjänä tehdä töitä, jos haluaa saada niin kuin tuotteensa markkinoille, niistä on markkinoitava, sitä on myytävä, siinä on pistettävä itsensä likoon, ja niitä ei kukaan tee sun puolesta, jolloin milloin meinaat tehdä ne, ja Saana mulle niin kuin puhui paljon niin kuin timeboxaamisesta, että sitten niin kuin sopii itsensä kanssa, että nämä ajat mä teen niitä asioita, jolloin silloin mulla ei niin kuin mahdollista edes vältellä niitä mun kalenterista. Muun ajan sitten niin kuin varankin sille, että mä myös toimitan sen mun tuotteen niin kuin laadukkaasti. Niinpä, mutta pakko sanoa kuulijalle, katsojalle, että siis nyt ollaan maanantaissa just niin kuin puolipäivää mennyt yli ja Ulla on aamun maanantaina ekana käyttänyt kontaktoimiseen myyntiin ajan, niin mun mielestä tämä on niin kuin, siis mä näin tällaisen jonkun sanonnan tuolla, että siis niin kuin, näytä sun kalenteri, niin sä voit näyttää sun tulokset, niin tämä kertoo, että mä tiedän, että sä olet menestyvä yrittäjä ja niin kuin taloudellisesti myöskin teet hyvin, niin kuin tuut pärjäämään, koska siis sun actions niin kuin puhuu ja näyttää sun tekeminen siis sen tällä hetkellä myöskin. Kiitos. Sanon sen verran, että sait mut hyvänä maanantaina kiinni, että kaikki maanantait eivät ole samannäköisiä. Ja ne maanantait, niissä mua inhottaa eniten se, että mulla on sellainen olo, että mä välttelen jotain työtä, jota mun pitäisi tehdä. Eli kyllä mä tiedän, että ne on se myynnin matematiikka, yhteydenottojen määrä ja sen jälkeen myös tulee myös kauppaa siihen perään. Ja sitten eikö se ole niin kaikista parasta olla just nimenomaan aloittaa, siis sekinhän on se joku tämmöinen eat the frog niin kun juttu, että sä ekana teet sen ärsyttävimmän jutun, ja sitten sä voit niin kun keskittyä johonkin niin kun sulle mielekkäämpiin hommiin. Se on ihan totta. Se on näin. Joo. No hei, vielä miltä se sun business näyttää nytten verrattuna siihen, mistä lähditte silloin liikenteeseen? Nyt puhutaan siis, nyt ollaan niin kuin 2025 viimeisessä kvartaalissa lokakuun puolessa välissä ja aloititte yhteistyön muun muassa 2024 keväällä, jos nyt muistan oikein aikataulun. Niin miten on tässä reilussa vuodessa business muuttunut? Ainakin koko aikaisen mainitsit, että olette nyt. Niin. Olemme kaikki kokoaikaisesti lähtijät liitännäisissä yrityksissä töissä. Meitä siis Liisa Holma, Minna Ruusuvuori ja minä. Ja sitten samanaikaisesti ne on niin kuin mielenkiintoisia keskusteluja, kun yritykset, joihin on esimerkiksi ollut silloin 1,5–2 vuotta sitten yhteydessä, niin ovat nyt sitten niin kuin palaavat asiaan, että hei, että nyt olisi aika keskustella, saanko tarjouksen ja näin edespäin. Että nyt suunnitellaan kevättä niin kuin 26. Sitten samanaikaisesti meillä on ryhmiä käynnissä tällä hetkellä. Meillä on myöskin ja kansainvälisiäkin ryhmiä tällä hetkellä käynnissä. Sitten myös ollaan taas avaamassa yksi semmoinen niin kuin avoin valmennus, johon voi tulla niin kuin eri yrityksistä mukaan. Meillä on myös niin kuin muuttunut, että meillä on useampia tuotteita, on avoin ryhmä, jos me aloitettiin aikoina, ja sitten meillä on niin kuin suljettuja yrityskohtaisia ryhmiä. Ja on niin kansainvälisiä yrityksiä kuin pörssilistattuja yrityksiä, että pieniä startuppeja, että kaikkea siltä väliltä. Että sillä tavalla, niin kuin, että en missään tapauksessa sano, että asiakkaita olisi liikaa. Joku on joskus todennut, että kyllä meille aina mahtuu ja niin meille mahtuu, että kyllä me järjestetään. Mutta silleen niin kuin optimistisesti ja myöskin niin kuin suuntana kansainvälisistä yrityksistä haettava kasvu. Niinpä. Ihan mahtavaa. Mikä on isoin muutos sinussa? Ei vaan bisneksenä tai bisneksessä, vaan sinussa ihmisenä. Se myös, että sitä niin kuin testasi sitä tuotetta ja, niin kuin ja ylipäätään niin kuin yrittäjyyttä vielä silloin, kun oli palkkatöissä, niin se on auttanut myös niin kuin rakentamaan sellaista niin kuin stressinkestävyyttä ja resilienssiä, että nähnyt, että mikä toimii, nähnyt, että pärjääkö ja näin edespäin. Isoin muutos mun henkilökohtaisesti on se, että mä nukun tosi hyvin. Ja mä en ole pitkään aikaan nukkunut näin hyvin, joka on ihmeellistä, kun samanaikaisesti yrittäjänä ei kuitenkaan aina tiedä, että mistä se seuraava palkka tulee, mutta samanaikaisesti sellainen niin kuin
optimismi siihen, että saa tehdä jotain tosi merkityksellistä ja niin kuin palvella asiakkaita sen omien arvojensa mukaisesti, niin se on niin kuin iso asia. Niinpä. No mitä sitten viimeisenä sä sanoisit ihmiselle, joka ajattelee nyt, että no mutta kun mun tilanne on niin eri, että kannattaako sijoittaa valmentautumiseen tai niin kuin itsensä ja yrityksen kehittämiseen tällä tavalla, niin mitä sä sanoisit tällaiselle tyypille, joka nyt vielä niin kuin epäilee? Siis mä löydän itsestäni myös sen, että no mut kun hyvähän ton on sanoa ja hyvähän noitten on, mutta siis tavallaan se, että jokaisen tilanne on kuitenkin se niiden tilanne, ja jos niissä puitteissa haluat tehdä jotain, niin sitten hän täytyy tavallaan hakea muutosta, eikä etsiä sitä, että mun tilanne jotenkin radikaalisti muuttuisi ja näin edespäin. Mulla olisi yhtäkkiä varakas mies tai mulla olisi sijoituksia tai mitä nyt onkaan. Ei ole sellaisia. Mutta siitä oikeastaan, että sitten täytyy miettiä, että jos on tavallaan tyytymätön siihen, että mitä nyt on, jos kokee, että olisi jotain annettavaa, niin sitten, että pistääkö vaan suun suppuun ja jatkaa silmallilla kuin aikaisemmin, vai haluuko sille asialle tehdä jotain. Jos haluaa tehdä jotain, niin kyllä mä silleen sanon, että mä oon kovasti ammattilaisten puolella, että minulla on terapeutti, minulla on coach ja meillä oli Smart Mentoring yhdessä kohtaa, että kannattaa hakea niin kuin tukea siihen, koska kyllä se niin kuin ulkopuoliselle eräänlainen englanniksi, kun sanotaan accountability, niin kyllä se silloin saa asioita paremmin tapahtumaan. Jep, eli tilivelvollisuutta muille, niin sä saat ihan erilaisia tuloksia. Ihan samaa mieltä olen. Ja sit mä oon kyllä siitäkin samaa mieltä, että mä oon miettinyt yrityksissä, kun ostetaan konsulttipalveluita, niin kyllä niitä ostetaan myös sen takia, että sit kun sit maksetaan, niin sitten on ihan varmasti valmis tekemään töitä toisella tavalla, Jep. kuin että vaan niin kuin ilmaiseksi saisi. Mulle just eräs niin kun raskaana oleva ystäväni sanoi, että hän oli YouTubesta koittanut tähän raskauspilatesta ja ei ollut avannut sitä sitten 4 viikkoa ja sitten oli maksanut jonkun kurssin ja yhtäkkiä hän olikin ollut aika paljon enemmän motivaatiota mennä sinne paikalle, niin näinhän se menee myös ihan tässä bisneksessäkin. Näinpä. Hei, kiitos ihan tosi paljon, Ulla. Haluatko sä vielä kertoa, mistä sut löytää, mikä on se sun pääkanava, minne voi mennä tutustumaan lisää siihen sun tekemiseen? Yes. Eli Lähtijät podcast löytyy Spotifysta ja YouTubesta, mutta Lähtijät löytyy erityisen hyvin lahtijat.fi-osoitteesta ja sitten minä, Ulla Jones, löydyn linkkarista. Jatketaan keskustelua ja mullehan saa tietenkin laittaa myös suoraa kysymyksiä sekä niin kuin tästä ohjelmaan osallistumisesta, mutta tietenkin meidän valmennuksista. Niinpä. Hei, kiitos tosi paljon. Kiitos.